nähdään. Mutta keskitytäänpäs videoon. Sellainen on. Et sä otit sen. Mut mä luulin, että sä laitoit sen tonne tarhaan. Mä oon laittanut. Kyllä sit pääs meiltä karkuun. Mut meillä on nyt ainakin varsa. Tulee aivan sairaasti rahaa. Tulee. Ootte täällä oikein vangittu. Tai mikä se sana on? En mä osaa puhua. Me ollaan asuttu täällä koko elämä. Ei tää oo kauhean kummosempaa. Ehkä vähän jopa tylsää. Teitä karkaamaan. En mä kyllä ehkä... No okei. Toinen kaveris tulee sun tarhaan kanssa. Ihmisetkin on nyt lähtenyt. Teillä on noin helppo toi portti. Niin te voitte vaan avata sen. Mulla on tällainen köydellä lukittu tää. Okei. Eli siis miten? No avaatte. Eli siis niin kuin näin. Me ollaan vapaita. Lähetään! Kaipa mä voin auttaa sut sieltä. Kiitti vaan tyypit! Nyt teen sitten. Ja mitä mä teen? Ehkä mun laumaan. Tai syvältä. Vaan. Mistä kulta? Älä ikinä luota toisiin. Miksen muka? Ne on vaarallisia, uhkaavia. Muista se. Mut voiko me mennä leikkiin Oreon kanssa? Mikäs siinä? Fanni saatiin. Ei ole hauskaa ilman Fannia. Niin. Tyypit. Pääsin karottua ja meidän laumaan varmaan tulee lisää tyyppejä. Ihanaa. Meidän lauma on kaikista paras, niin. Nyt te ootte. Soja. Hetkinen, te ootte varmaan eri laumasta. Kun meidän ehkä äidit ja emät ja isät ei ehkä tykkää toisistaan niin paljon, kun ne on eri laumissa. Mutta me varsat voitais olla joku salainen kopla. Käykää. Musta se on aika tyydyssä ollut tälleen. Ja sitten me oltais semmonen salainen varsakopla. Eli varsalauma vähän niinku, mut silti me ollaan niinku meidän omissa laumaissa välillä. Sairaan hyvä idea. Niin, sen takia. Me voidaan luottaa nyt meidän varsojen kesken. Voitais tehdä kaikki salaisia seikkailuita, kaikkea. Tästä tulee niin hauskaa.